minä ole kavonnut minnekään, vaikka joku muu kuulee sanoo, että mä oon kavonnut jonnekin. Eikä minä ole kavonnut minnekään. Sano tuo kiitos, että loistaa. Me lähemmäs sitä kameraa. Kyykit siellä lattialla. Evästä Hobson saa sitä silloin kun sitä on. Eikä muuta ressaan laulun remusaatana 70-luvulla. Käy. Sinistä. Joo, tämä oli haami tässä, oli pakko esittää ostassa. Piti tänä kun sä kynselit. Sisuuskumipaista. Tuuppa laki taas on. Enkä tuu. Jaa, missä sitten potalle saat? Jaa, äsken kävit sä. Jaa, eikä ne. Pauli Lakkumin pöksyt. Pepe on täällä taas käymässä pitkästä aikaa ja hyvässä kunnossa. Miten liene? Saatana, eikä mä oo hyvässä kunnossa, saatana joo. Niin umpi kaheli. Joo. Mikä se teki? Onko muille? Tää upikka hälle tässä, että eikö nyt käydä se soos. Otahan sinistä siitä, niin olo paranee. Eikä se parane mitään, saatana, kun kaatosesta saa mitään. Aija polkupyörällä saatana. Ammut vuohottaa saatana. Mikä niitä vaivaa saatana? Miksi ne ei mene naimaan? Kyllä, kokka iso, en mä nyt sen. Joo, kerta mua on kaivattu, niin täällä tulee taas Pepe jälleen. Pepe on jälleen kuvioissa. Oon minä saatana. Ei sitä jaksa saatana. Pakko. Vittu kun loistaa tuon mun kiitosrata tuossa saatana. Se pitäisi tulla lähemmäs tuota kameraa, kun jos sitä saatana näkö Saatana! vähän päätä näkyy. No niin, nyt näkyy vähän paremmin. Ilman. Niin se Pepe taas ratkesi ryyppäämään. Melkein meni 2 viikkoa, kun mä viimeksi join sen. No niin. Ei tää alkoi janottaa saatana. Mahtanako ne saatana tuntia tuossa? Mitä tuntia? Ei se Pepe on saapunut jälleen. Kylläkään ne sut tuntee. Ajatellaanko ei? 4 minuuttia mennyt jos. 4 minuuttia mennyt. Joo, 4 minuuttia 7. Saatana silloin saatana. Ainakin sen kokoiset numerot, että Pepekin näkee. Näin mä luo. On sen verran isot numerot, että näkee. En mä mitään minimaalisia minejä kyttäämässä. Se on kutulla mitään. On mun kännykkä. Ja tämä on se. Ja. Saatana kun sä kynsiä itti. Vittu noita viinakirppuja saada. Mitä viinakirppuja? Joo. Metsälälle saatana. Käännetty lyki, käännä toiselle, käännä toiselle, käännä toiselle. Sitten saa alkaa kynsiä sitten.
Pensselitkin on kasvanut takaisin. Tällä sanoo, kun ekille kasvu tuo. No ihan hyvähän tuo on. En tiedä mitä se tän näkyy, niin kun mun pitää mennä sinnekin. Ei sinne pakko mennä. Oo. Miten päin mä mennään? Vasemmalta oikealle. Joo, yli kierrosalla. Joo, Pepe testaa vähän tuota web-kameraa, että miten se toimii. No heitä vaikka terveisiä tuonne YouTuben katselijoille. Tervepä teille, tervepä meille. Ja niin poispäin. En mä tiedä miten päivä se menee, mutta menneekä se vissiin nuoripäin saa. Oh. Minäpä oot. Venttä liittä, se on Ruotsi. Vai että sätkän vääntö. Pikku Eero luikas luikku viimeinen hännän huippu. Arasti se sisällä tuli ihan. Ei vielä talvitu. Tuleehan toi kovaa vauhtia. Joo, kuukauden päästä saatana tulee talviaika, pitää kelloja veivata taaksepäin saat. Joo, taas vaihteeksi. Pakko jaksaa sitä valmiissa maailmassa, ne pitää jaksaa. En tiedä saatana ketään on mua kaivannut saatana. Oon minä saatana, ei niitä saatana, missä ne on ne saatana kaikki. Miten sitä sanotaan? Nekkä on saatana jo, en minä tiedä mikä ikäisiä ne on saatana jo. Olkoon miten olkoon saatana. Jaa, Pepe lähtee polttaa sätkän, niin näihin kuvia näihin tunnelmiin. Joo. Eikä muuta, rassaa.